Paasikivitalojen messutalo numero 11, Kusti, edustaa nykyaikaista, edustuksellista, kaupunkikuvaan soveltuvaa arkkitehtuuria. Tämäkin Paasikivitalo on tehty avaimet käteen -periaatteella tulevien asukkaiden yksilöllisten toivomusten mukaan. Messutalon yleisilme on vaalea, avara ja viihtyisä. Vahvat seinä- ja ikkunalinjat antavat talolle laadukkaan kokonaisilmeen. Tilan käytössä on huomioitu tilojen keskinäinen toimivuus sekä arjen muuttuvat tarpeet. Paasikivitalojen taustalla on joukko kokeneita arkkitehtuurisuunnittelun, sisustamisen ja rakentamisen ammattilaisia, jotka ovat seuranneet omakotitaloasiakkaiden tarpeita ja unelmia. Paasikivitalot edustaa asiakkaiden toivomia muuttovalmiita kivitaloja, joissa sekä sisustusta että ulkoasua koskevat yksilölliset toiveet ovat keskeisellä sijalla. Kuopion asuntomessojen Paasikivitalo edustaa tätä asumisen edelläkävijää parhaimmillaan. www.paasikivitalot.com.